hänen silmiensä säteily välisemmin maan. Hän veti henkeä ja ilma muuttui. Se alkoi värähdellä tuulen hyvähdössä. Äiti aurinko lähti pitkälle matkalle. Idästä länteen ja pohjoisesta etelään. Hän ylitti aution maan, missä hänen lempeät säteensä koskettivat maan kamaraa. Siellä heinät, pensaat, muut kasvavat, kunnes koko maan peitti vihreys. Jokaisesta syvästä luolasta aurinko lösi eläviä olentoja, jotka olivat hänen maillaan uinuneet ikiajoista asti. Hän herätti henkiin hyönteiset kaikissa muodossaan, käski niiden levittäytyä heinien ja muiden sekaan. Hän herätti käärmeen, liskot ja monet muut matelijat, ja ne tulivat esiin syvistä kuopistaan. Käärmeiden luikertelu synnytti mahtavia jokia, joissa vilisi kaikenlaisia kaloja ja veden eläimiä. Sitten hän kutsui muita eläimiä elämään ja ottamaan maan kodiksi. Eräänä päivänä kaikkien eläinten, hyönteisten, muiden olentojen katsellessa aurinko matkasi taivaalla kauas länteen. Taivaan hohtaisen punaisen vallaan näkyvistä. Pimeys laskeutui jälleen maan ylle. Olennot pelästyivät ja käpertyivät yhteen. Jonkin ajan kuluttua itäisellä taivaanrannalla alkoi sarastaa ja aurinko nousi taas ylös.